Hei, olen Oskar Westerlund, yksi Erdigon partnereista. Kiitos kun kiinnostuit Strategy One Pager -templateista ja happotestistä. Haluatko oppia niistä lisää? Olen nauhoittanut sinua varten lyhyen nettikurssin, jossa näitä aiheita käsitellään. Katsomalla nämä lyhyet videot voit saavuttaa paremman ymmärryksen ja kuulet enemmän näistä kahdesta välineestä. Niin kuin meidän viikoittaisten minuuttivideoiden kohdalla, niin myöskään tämä ei maksa sinulle mitään. Jaamme hyväksi todettuja käytäntöjä ja vinkkejä maksutta. Suosittelen lämpimästi, että katsot nämä kymmenkunta lyhyttä videota. Tästä voit liittyä kurssiin. Laitetaan strategia tulille.